NGB:llä on viikonloppuna ensimmäinen SM-runkosarjapeli Tapanilan Erää vastaan. Kysyimme joukkueen kapteenistolta joukkueen tunnelmia ennen sarja-avausta. Dalle, seurasit Toipilainen sivusta joukkueen suorituksia alko- ja välikarsintojen ajan. Miltä joukkueen suoritukset näyttivät kapteenisilmin, kun et itse ollut kentällä mukana? Ihan hyvältä ne näytti, että parannettavaa kuitenkin on, mutta siitä se lähti. Missä näet, että eniten on parannettava? No, syötöissä on aika paljon vielä tekemistä, että kohilleen pitäisi saada ja muun muassa fyysinen tekeminen ja näin. Joukkue lähtee oman välikarsintalohkon voittajana runkosarjaan. Leba, miten tämä on vaikuttanut joukkueen valmistautumiseen kohti SM-pelejä? Ei se oikein millään tavalla, että nöyrin mieli ollaan menty. Että tosiaan kaikki kolme joukkuetta, ei kaikki, mutta kolme joukkuetta oli tasapisteissä ja maalierolla. Mentiin tosiaan lohko ykkösenä jatkoon ja nöyrin mielin mennä. Ensimmäiseksi vastustajaksi otteluasettelu heitti ennakkoasetelmissa yhden suurimmista mestariehdokkaista. Minkälaisia ehdotuksia tuo viikonlopun ensimmäinen peli tuo mieleesi, Henu? Joo, no kyllähän Erä varmaan meidät voi tähän menneen tulleen niin kuin aina luulee, mutta yritetään pistää vastaan mahdollisimman hyvin. No, millä asenteella joukkue kaiken kaikkiaan lähtee SM-sarjaan, Dalle? Nöyrällä. Asennetta.